Eli siis moro kaikki, ja tänään me tehdään taas video. Ja tässä videossa me tehdään silmät Slimy 2. Kolmonen. Niin, 3. Joten mennään suoraan videoon. Mikä tuo? Mennään suoraan videoon. Joten tuo. Nyt laitan noin, mihin mä heitin mun huivin. Mun pitää vaan pitää silmät kiinni nähtävästi. Saaks mäkin, koska tää oikeesti vesittää mun silmiä. Ja ihana viileitä. Mulla tulee oikeesti kuuma. Eli silmät kiinni. Eli let's aloitetaan. Noniin. N-Y-T. Ota missä? Niin. Mä heitin sen tonne, joten otetaan uusi. Mä laitan ja vannaa jonnekin. Noniin. Let's aloitetaan. Noniin. Marisa, sä katsot tyhjää. Mistä mun sekoitusväline? Tuossa mun oli pakko avaa silmät vielä. Saat kans. Noniin. Nyt sekoitusväline on, ja näin ei voi olla tämmöisessä pinossa, niin ne pitää olla sokin. Joten let's aloitetaan. Noniin. Oho, mä avasin silmät. Mä otin jotain. Aua! Mulla ei pakko avata silmät. Tää partakeeli ei tuu. Joten mun on pakko avata silmät ja laittaa tätä. Mä löysin ne. Mari-Liis, tää partakeeli on loppu. Mun pitää lopettaa.